Maitohomma, kun sitä oli ennen, ei sitä tullut kuin joskus. Joskus oli käytettiin maitoa, kun se oli Savotaalla, kun oltiin. Niin. Mutta kyllä sitä käyttääkin voi. On siinä maitoa. Minä näin siinä kukkakaupassa. Minkä hintaisen minä tilaan? Minä ajattelin, että sen 100. Joo, minä lähden sinne sanomaan. Minä lähden sinne kukkakauppaan. No niin, pannaanko Hannekselle maito? Hannekselle. Joo. Joo. Ei, kun minä menen sinne. Se on meillä yleensä niin meillä se on kirjoissa oli Johannes tosiaan, niin meillä melko paljon käytetään niin kotihommassa niin sitä isäsannaa. Niin kuin ennen oli se homma. Niin. Joo. Se on niin semmoinen oikein pätevä sana. Nyt kun se on muutettu, että joku iskä tai joku, niin sehän on väärin. Iska ja sillä lailla. Sitä käytetään nykyisessä kielessä, niin kuin nuorison keskuudessa. Isi tai iskä. No se, jos tulee sanottua, niin se tulee sanottua. No miten se olisi, Hannes, kertoisitko sinä siitä lapsuuden ajasta ja varsinkin siitä syntymästä, että eikö siihen liittynyt jotakin semmoista määrätynlaista asiaa? No se on semmoinen homma, että kun sitä ei aina niin tarkoin muistaa. Mutta kuitenkin niin mitä vanhemmat ovat kertoneet, niin siihen kuitenkin on uskottavaa sen, mitä on ymmärtänyt. Minulla oli ensimmäinen toteamus, se että jotakin on olemassa, niin kun sormet liikkuu, totta ne oli minun omat sormet niin kentässä, ja sitten tuli äitin kasvot tuli, sen minä muistan, niin se silitteli minun poskia ja koitteli posken kuntoa tai sillä lailla, että onko se lämmin ja sillä lailla. Sitten tuli isän naama tuli siihen eteen ja senkin minä olin tuntevinnaan sitten, että se oli isä. Totta me olin kuullut siitä aikaisemmin sen verran, että mä tunsin, että se on isä. Ja se tuli, sitten oli jo niitä seuraavia asioita, se kun se hevosen pää tuli overaosta näköisellä ja se tuli sitten pirti siihen aivan etukynnykselle tuli. Mutta se siitä perääntyi siitä takaisin, se haukotteli se hevonen. Sitä minä säikäin. Ja sitten seuraavaksi oli se ukkonen, kun räsähytti, niin minä tulin levottomaan ja kävelin pitkin pirttiä. Ympäri pirttiä ja minä en tiedä käsittänyt, että mikä se oli semmoinen mauton rytkäys. Niin se oli kuitenkin, ukkonen löi kuuseen siinä lähellä. Niin minä menin pikkuisen niin sekaisin siinä. Niin minä sitten kun selvisin sitten, niin minä kuulin sen, että se oli ukkonen kuitenkin se. Niin se oli sitten semmoinen homma, että se kannusti tänne sottaan, nosti se ukon ilma, että piti pelätä. Niin se niin perusteellisesti säikäytti. Mutta sodassa sitten se katosi melkein kokonaan, kun joskus oli kova keskitys ja ukkonen yhtä aikaa. Oli jonkun kerran semmoinenkin tavalla. Ja niin kuin katosi siitä pois, kun se tuli, että ranaatti on vaarallisempi kuin ukkonen. Niin sitten se niin kuin vakkaantui se homma. Se sotassa niin kuin se ranaatin ääni, se pysyi melkein aina siinä karmeudessaan. Että jos niin kuin keskitettiinkin, niin jos heittimellä ammuttiin, niin jos se moksauksen jälkeen
viipyi kauan, että ei kuulunut mitään, niin silloin sai varoa, että se tulee lähelle. Monesti teki illalla. Ei muuta kuin suahtaa sitten, kun se tulee lähelle. Tulee joku viereen takaisin silloin. Mutta jos se menee yli, niin se vai hiljaa vonguttelee menemään. Se on vaaraton. Mä tulin tuolla Vermajoella ensimmäisen kerran sen toteamaan se homma, kun jo oltiin menossa linjaan, niin vastaan kuuli aikamoinen paukaus, niin isä ei vielä käsittänyt siinä vaiheessa, että mitähän se oli. Sitten kun mentiin lähemmäs linjaa, niin nakulla nakkelivat puiden oksista tippuja sillä lailla, se pikkunakula, se 37 millinen. Silloin opettanut on aina granaatteja. Niin sitten vasta kun mentiin linjaan, niin tultiin vähemmän käsittämään se, kun se konekivärillä rupesi kovasti ampumaan. Niin minä olin ensimmäisiä niitä siinä mielessä, että mä rupesin äkkiä menemään maan sisään, niin siinä oli sen verran multaa, että minä rupesin multa pölisemään, kun minä kenttälapiolla kaivoin itselleni montun. Se rymyvieto sitten lähti kulkemaan. Se niin kuin alkoi sille sysäykselle. Vaikka se varsinainen rymyvietun nimi ei tullutkaan, kun sitten me oli pitkällä jo sotassa ollut mukana. Niin ja tuli se varsinainen, tuli siinä juoksuauto ja tehtiin urakalla, että kuka saa nopeammasti montun kaivettua. Niin meitä oli kaimiehen porukka ja sitten meidän porukka, se kaimiehen porukka kaiken nopeammin kaivettiin. Minä kun olin siviilillä kaivannut melkoisen paljon ennen, niin minä sen homman suurin piirtein osasin. Niin se oli joku Tommola Helsingistä, niin semmoinen vielä isompi mies kuin minä, mutta se oli huono lapioimaan. Mutta se kuitenkin, siinä oli sen verran apun, että se vaikutti. Niin se sitten joku Vänrikin valvoi meidän kaivamista, niin kun minä ensimmäisenä nousin sieltä montusta pois ja hätäisesti mittasin sen, niin se huusivat sieltä oikein kuorossa, että mikä se semmoinen rymyvieto, joka jo kaivoi valmiiksi. Minä sanon oman nimeni ja sitten ne kuitenkin muunti sen rymyvietuksen. Sitten minä varsinaisesti sain sen nimen. Se oli tunnuslause sitten kauan aikaa, että minun henkenikin saattoi olla, että pelastui sen takia, kun räjähdys niin kenttään kävelin pimeässä. Se kun se laukesi se, mikä minä törmäsin, paukkupommi. Minä tuli hälytys siellä, he juoksivat linjaan, niin minä joudun kovalle sanalle siinä. Minä huutamalla huusin moneen kertaan, että rymyvieto tuolla. Ne uskoivat, tunsivat minun äänestäni. Ja nyt sieltä tulee rymyvieto. Ei sieltä mitään niin ryysää tullut sillä kertaa. Minua olisi voitu vaikka ampua. Minä tulin vain sieltä karhun jahtaushommasta tulin. Kun minä olin yksin siellä jahtaamassa haavoittunutta karhua. Niin se oman minun se linjan vetäjä, kun käytiin partiossa, niin omalla vastuulla sai jäädä sinne. Niin vainosi ja haji sitä, mutta se kerkesi tulla niin paljon pimiä, että se jäi kesken se homma. Se oli minusta melko jännää hommaa, kun minä ajattelin, että nyt kun täällä niin sanottua ryssää, täällä ei ole nyt tietenkään kovin lähelläkään, että se on se karhu vielä vaarallisempi. Minä kulutin siinä aikaa ja ei olisi pois ja mistä taas olisi voinut hyökätä ja kammata minun tukan. Se ei kuitenkaan tullut. Toisena päivänä sitten jatkettiin vähän sitä hommaa, mutta se oli sitten jo eri asia, kun siinä jäi niin paljon väliin. Että minä en tiedä loppujen lopuksi kuoliko se sinne se karhu. Niin se oli se ainoa karhun homma, oli, että minä en sitä saanut eikä kaatanut. Kun se oli ammuttu raanaan, niin se sitten siellä saattoi olla, että se on sortunut kuitenkin sinne sen jälkeen, kun ei sitä hakeneet, kun
se joku luutnanttiporukka, kun ne oli saanut yhden karhun, niin ne, sitten sen sympelisoivat sitä hommaa sitten ja juhlivat. Niin se toinen oli sitten, niin tuskin sitä toikaan julkita sinne haavoittui joku, sanoi huono homma, että semmoisia tuo julkita on haavoittunut karhu. Ja se oli tämä karhumies, tämä pitää tappaa. Semmoinen se homma oli. Minä yritin sitten niin omivalla vastuulla niin sitä, että kun minä panin pelekoni syrjään siksi, niin kuin muhimaan siksi aikaa, kun mä kuvittelin, että jos minä sen löydän. Niin toisena päivänä sitten se oli joku Poutiainen Eino. Tämä joku oli eduskunnassakin, mutta ei se sama ollut. Mutta ikäkin suunnilleen voisi passata. Niin se oli minun kaverina siellä sitten jahtaamassa sitä ja me oli joutua vahingon laukauksen kohteeksi, kun se minun kaveri, kun se erosi minusta, niin se pikkusen hermoili. Niin minun piti jo karjassa siellä, että jos se meneetua se minä olen. Niin se uskoja kuitenkin se ei ampunut, kerennyt liivassa. Niin se persori hermona, että vissiin enempi kuin minä. Niin se jäi kuitenkin saamatta. Se homma ja me on kertonut aikaisemminkin se hirven kaatohomma, niin kun minä ammun siellä, me oli yksinään kulta ja ammun sen hirven siinä, niin oli kova tapaus, että saa pois sieltä se, niin me nylettiin se sinne mettään ja sitten riuvulla kannattiin se sinne omalle puolelle. Niin se oli jonkun verran jännä homma, kun meitä oli kuitenkin 14 miköstä. Ja koletuliasseita oli ainakin 6. Melko vahva piehitys. Ja kuitenkin ei silloin meitä häirinnyt, kun me oltiin siellä hommissa, niin sitten jälkeenpäin oli löytäneet sen paikan, niin ne oli puunhaaran nostaneet sen pään niin kuin että käynnit merkiksi, että he löyti sen. Niin se oli suurin pää, mitä minä olen koskaan nähnyt hirveltä. Se oli naaras kuitenkin. Ja semmoinen marto. Ja siellä oli partiot löytänyt sitten sen homman. Sitten minähän 2 viikkoa metästin siellä. Mä sain mettoja niin melko paljon ja sitten ruokaporukkaan enimmäkseen ne metot laitettiin ja töpinään. Ja sitten mä sitä hirvestä panin paistin sinne takaportaaseen ja varmaan ihmetteli, että on tullut iso otus. Ja sitten meitä oli 36 miestä siinä porukassa, niin kuin joukkueen verran. Me sitten niin kuin syötiin sen suurin osa siellä. Ja täällä on sitten siellä Viiksimossa, niin siellä on tehty sen jälkeen se muistomerkki sinne monen kymmenen vuoden perästä. Tämä oli 3. kesä taaksepäin, niin sitten tekivät sille paikalle, missä me asuttiin siellä, niin pannut sen muistomerkin. Niin se on se jonkinlaista historiikkia, kun se jää niin paljon jälkeenpäin. Niin minulla on ollut joskus ajatus, että olisi mielenkiintoista käydä siellä. Mutta se on kallis homma, niin pitäisi taksilla ajaa. Ja sitä minä en tiedä, että kylän toiminta, onko se, kun se on semmoinen maalaiskylä, että onko se sitten sammunut sekin niin kuin monet muut kylät. Onko siellä yleensä asukkaitakaan. Kun se oli silloin, kun oli evakossa melkein kaikki siellä. Kun se rypinä kävi siellä ja partisaanit sen kylän tuhosi, niin
ne meni melko vähäksi hajalleen ja osa pääsi karkuun. Siinä 4 kaatui siinä rysässä niin kuin ensin kättelyssä ja sitten se on jälkeenpäin vissiin kuollut. Ja on yllättäen tullut sinne kylään silloin syksyllä. Ja sinne kerran sitten, se oli jo jäätä järvessä, niin hiippaamalla tuli sinne järven yli ja siinä oli vissiin tosi tarkoitus, että vallata se meidän alue, se vartioalue, mutta se oli niin kätevä se partiot, että siinä ei riittänyt heillä tarpeeksi uskollista, niin ne vedätty pois että me ei tarvinnut juuri laukaustakaan ampua. Tehtiin miehitys vai renkiin, niin kuin renkiin pantiin se homma ja ne jäätä myöten menivät karkuun. Niin se sitten todettiin jälkeenpäin, että ne on mennyt tinakallit jo jäätä myöten, että ei juuri jälkeen jossakin kohti. Niin ne meni sitten sillä tiiliin karkuun. Niin ne on sitä minun mettätysreittyä aivan vieriten mennyttämisen ja sitten on kun ne nähnyt sen, että siellä joku hiippailee. Se oli jo lunta sen verran, se tuli sitten jälkeenpäin. Mutta se oli se jään ylitys kyllä semmoinen, että siinä oli sen verran jäätä, että ne pääsi yli siitä. Se oli oma tarinansa. Joo. Ja me oltiin tuolla varsinainen porukka oli niin Porokylässä niin tuolla Nurmeksessa majoitettuna, niin meidän komppania määrättiin sinne tutkimaan sitä tapausta. Niin, ja minulle sitten erikoistehtävä se metsästys henkilökohtaisesti. Se oli minä niin erikoisasemassa. Niin sieltä se juonti vitti se pakollinen homma sitten, että sinne tarkka-arvoja hommaa, kun komppanian päällikkö tuli tietämään, että minä olen jotenkin kuksi jossain ampua. Niin sitten meitä 2 miestä komppaniasta joutui sinne. Niin siitä se lähti sitten pyörimään. Ja homma. Joo. Joo, kyllähän se sotahomma on tosiaan ankaraa ja monenlaisia muistoja. Että sitä on tosiaan kuullut, että sinun syntymään liittyisi semmoinen mukava tarina, että kertoisitko semmoisen? Se on niin monta sitä erikoistapausta, niin oikein tietää, mistä sen kertoisi. Ja oli semmoinen homma, että kun minä aloin jotenkin käsittämään näitä hommia, niin oli sitten se pikkukirveen homma tuli, etteikö se isävainaja salli sen pikkukirveen kuljetus. Ja minä kuljetin isän vanaveessä, kun mentiin metsätöihin, niin se teki semmoisen pikkuisen kirveen laittoi mulle ja minä kuljin niinku siivellä siinä alkuaikoina. Sitten oli niin se oli varsinainen haravahomma 7-vuotiaana, niin se isä antoi harava ja siitä ei yleensä tullut mitään siitä hommasta, kun velipojan kanssa riideltiin, että kumpi se haravoipi. Niin se, kun silloin oli se lallohomma, lalloksi nimitettiin sitä, kun heiniä pantiin semmoinen jonkunlainen kasa, yrittiin panna semmoiseen hyvään muotoon. Niin haravalla tehtiin se homma ja sitten välillä, niin kun me riideltiin, niin me polettiinkin vuorotellen sitä kasvua ja se hajosi sitten lopussa olemattomiin, kun aikaansa myllättiin siihen. Se oli joo kiitos. Niin semmoinen se lähtökohta oli niin kuin se, että se oli se heinänteko oli ensimmäinen semmoinen suuryritys ja sitten se oli myöskin viimeinen. Kun se tapahtui, tämä infraktio-homma tuli sitten niin kuin viimeisenä heinähommassa.
niin se silloin, mikä me paljon puhuttiin ja tietää, niin se oli tosiaan ylirasittunut se homma oli. Niin kuin minun oma lukinamulkka oli se homma. Niin silloin aivan lapsuusaikana, niin se on ensimmäinen puunkaato, niin varastetulla kirveellä, kun minä varastin isältä kirveen, jos sanotaan sitä varastetuksi, kun sillä oli terävä kirves, kun pikkukirves ei pystynyt, niin minä sain sitten jonkunlaisen kuusen kaajettua siinä kotiveräjän vasemmalla puolella. Niin se oli niin kuin lähtökohta minun metsätöihin. Se isä sitten otti sen kirven pois ja varoitteli, ettei saa sinä lyöt jalakaan sillä. Se oli oikea varoitus, niin ei se kuitenkaan mennyt jalkaan. Se sitten meni jälkeenpäin jo montakin kertaa sillä rajoilla, että se meni kenkiin. Ja sillä että kenkiä hipaten. Joo, niin se kanssa oli yksi muisto. Ja se pokasaa-hommaan oli semmoinen, kun ne puupäät oli semmoinen korkea laita. Siinä oli orsilavi sitten siinä. Ja minä sitten varkailla mukaan yrittämään sahata rankaa. Niin semmoinen oli se ongelma, että ei pysynyt ne päät pyssyssä, kun oli semmoinen korkea luokkaset ja koivupuusta tehty ne pääpuut, niin se ei pysynyt pyssyssä se homma. Niin se isä tuli sitten ja se nosti pois ja käski, että menee äitin tykö, ettei se sitä hommasta tullut mitään. Niin minä menin äidin tykö ja se jäi sillä kertaa siihen. Niin se sitten teki semmoisen alakasi pyöriän puun halki ja pani siihen väliin sitten semmoisen pikkusen puukumittaisen niin saan pätkän. Ja minä sillä sitten yritin saada niin rangan päätä poikki, niin eihän se mennyt tuohikaan rikkikään. Niin mä nakkaisin sen menemään ja taas menin äitin tykö. Siitä se lähti sitten se käynti ja sitten oli se, meillä oli Vappu se hevosen nimi, semmoinen aika kova vetämään ja kova pierämään. Niin hevonen. Niin. Se oli isä sanoi sitä Vapuksi ja vaikka niin miksikään, kun se oli vähän köntys, kun se oli vanha, mutta uskollinen palvelija oli, niin se veti viimeiseen asti, niin se rankamettään minä vongun mukaan itkua kiristin pikkukirveen kanssa, että minä lähden matkaan. Niin isä sanoi, että sinä lähde mihinkään matkaan, ettei aina olla mutta jos kerkeät juossa tuon pankulle, kun sitten vähän latkee, niin minä sitten saat lähteä. Se lähti se Vappu menemään kovasti, se pani ravia ja minä juoksin, sain pankasta justiin kiinni, niin minulla petti sitten otettua ja minä silmälleni lensin sinne vannaan ja sitten mulla meni kussihousu ja itku pääsi, niin isä huusi sitten jälkeenpäin, että ei siitä tule mitään, että jäähän pois, että kerkeät sinä vielä sitä hommaa saakki sitä karsimista, niin minä olen saanutkin sitä hommaa. Niin se oli hyvä sana. Joo. Sinä olet ehtinyt karsia ja katkua sitten. Joo. No käytitkö sinä moottorisahaa? Sinä käytit sitä kaatamisessa ja... Joo, meni monta vuotta sillä lailla, että minä muuta kuin työstä kaadun ne poikki ja sitten pokasaalla pölkytin sitten ne joko pöllit tai tuulit. Niin minä tein monena vuonna sillä lailla. Niin ja se oli minusta niin sopiva vaihteleva homma. Niin, ettei aina vai survata moottorisaalla. Sehän teki pahan vaikutuksen, kun silloin kun rupesivat raavaat miehet, niin oli että yksinkertaisesti, kun silloin oli vielä ollut se karsinta muotia, niin yksinäistä oksaa ruvetaan jauhamaan poikki niin moottorisaalla, niin se teki tympiä vaikutuksen. Raavaat miehet tosiaan niin sillä lailla kummittelivat. Sitten se kun tuli pakolliseksi, niin sitten se tuli seuraavaksi se tynkäkarsinta. Niin minäkin kerkesin jonkun puun kaataa sillä lailla. Mutta me enimmäkseen pirua niin varastin siinä mielessä, kun meni joku pois näköpiirissä, niin alkoi kirves heilua. Ja kassaa tuli sittenkin. Aivan semmoinen naurun paikka. No sinun synnyn kotiin, missä kohti se onkaan siellä Maurussa? Se on
Ruonajoki suun pikkusen alapuolella on se syntymäkoti ja siinä on oma tarinansa, kun siinä on se ensimmäiset asukkaat, kun siihen tullut, se on Hornela, Antti ja Tilta tullut siihen niemelle ja ne on veneellä tulleet tuolta Suomenjokia myöten ja Ruonajokia sitten lopussa. Niin on nousseet siinä maihin, niin on siinä keskenään tuumanneet, että tähän me ruvetaan asumaan, kun tässä on suuret muurasmättäät. Niin se oli se Tulokin talous silloin, että missä on isot muurasmättäät, niin siihen tulee joskus iso talo. Niin siellä tulikin sitten joksikin aikaa iso talo. Kun siinä on monta polviahan siinä on sitten asunut, niin Ruonansuussa. Niin se on siinä nousee tosiaan maihin ja siellä on tuoneet sitten ensimmäiset lehmät ja puusa pitäneet sitä kiinni ja syöttäneet ja sitten rakentaneet siihen semmoisen tilapäisen asunnon. Se on se lähtökohta, niin Ruonansuussa se on niin sanottu kruununtorppari, minkä me on kertonut aikaisemminkin. Niin se on vähän semmoinen arka asia, mutta olkoon, kun se on kerran putkessa, niin tulkoon sitten se. Siellä oli se semmoinen erikoinen emäntä, se ensimmäinen asukas ollut, kun siitä oli paljon puhuttu kansankielellä ja sillä oli tekoja sitten melko paljon. Niin se on yksinkertaisesti semmoinen juttu, että ei sitä oikein kehtaa sanoa, niin se oli semmoinen vanha poika asui siellä naapuritalossa, oli kuokkimassa. Ja se oli kova onkimaan se emäntä sitten ja se vanha poika oli silloin ollut kaverilla sitten niin kuin ulkopuolella tuolla kunnioitettavan avioliiton. Ja siellä oli sitten semmoinen niin sanottu semmoinen erikoinen vanha poika, että se ei ole koskaan kajonnut naisiin. Niin se oli testannut sitten se emäntä sitä, että niin se oli saanut kiitettävän lausunsa kuitenkin se homma, kun se tätä ei oikein ole hyvä niin muistella, niin se oli niin sanottu telio-homma ollut se, kun se oli se oli tehtävänsä tehnyt se vanha poika ja se oli siitä olla tuo autossaan tulee, kun se autos tulee molemmin puolisesti. Oli uskottavassa sillä lailla. Niin se oli yksi lähtökohta. Ja sinä synnyt sitten siellä Ruonansuussa. Minä olen kuulemma siellä syntynyt ja se paikka on sitten lopullisesti hajotettu. Ei siinä ole siiakaan enää, se on semmoinen peltona on se. Sitten mitä se on viimeksi palvelu heinää, niin se on nyt luonnontilassa se alue. Jaa. Onko se niin kuin Simojoki rannalla se? Se on Simojoen rannalla. Joo. Se Jokisuun alapuolella. Joo, se on Jokisuun alapuolella. Ja sinun syntymään ei sitä oikeaa kätilyä sitten tullutkaan? Ei se tuli sitten pikkusen liian myöhään, mutta se oli käyty kuitenkin siellä tutkimassa sen asian. Se oli ollut kai kunnossa, niin minä olin kopassa Pehtelöön ja Karjaheltuliin. Se oli hyväksytty se homma, että se on onnistunut se touhu. Sitten sehän oli oma tarinansa ja niin Ruonansuussahan se oli semmoinen niin valeksen varpaat aikaa, niin kun ei kerjenneet, silloin ei ollut oikein aina aikaakaan, niin isävainajalla. Sehän teki meille kauan aikaa kenkiä, yksipohjas ja se sitten kun minä kuulin onkimassa kaverin kanssa, niin se sitten kerran muljahti minun kaveri jokkeen onkineen päivinen, niin minä kaalasin ja vein sen rantaan. Se Topi oli sen minun veljenpoika niin kolmanneksi vaan. Niin se pelastui, kun se vähän aikaa pyöriskelin, se rupesi huutamaan ja itkemään ja se pelastui sitten kuitenkin. Niin me semmoisenkin ulotin, että pelastui viimeisen hengen. Niin se pelastui kuitenkin, kun minä en
ruvennut värkkäämään, kun minä näin, että nyt se meni jo tuolla, niin minä heti perällä ihan karjaamaan ja minä sain sen kiinni. Niin ei kai se ole sen jälkeen muisteltu sen pitemmään. Niin se pelastui niin se minun ansiosta oikeastaan, kun minä jaksoin vettää törmälle. Joo, ja onkiminen jatkui ja mitä en muista muuta kuin ne vareksen varpaat, kun ne halakeili sitten kantapää, kun oli rapasit ja muuten kuluneet sillä, että ne halakeilät niitä vaivasia, jos mitään ainoastaan ne voirasvaa saattoi panna, jos sattui olemaan lähellä, niin sitten niin arpiin. Niin se sitten piti vain kestää. Mutta kun innoitus oli hyvä ja säikytti lohet, kun lohet hyppi siinä joessa, niin aivan vieressäkin saattoi hypätä. Niin se oli jovessa, kun oli lohia, niin ne aivan pinnan päälle hyppäsi. Se oli kova kokemus. Sitten niin joukkaan näkynyt, kuin mitä silloin lapsuusaikana näki. Niin siellä naapurin pojat sitten pyysi verkoilla sitä juvesta ja ne sai mahtavasti lohta silloin Ruonakisun seutuvilta. Kun siinä oli se jakuvesi, niin se oli lohelle mielipaikka, jossa vesi tulee siis niin kuin kahdelta suunnalta. Niin siinä oikein hyppivät ja meni verkkoon. Niin se oli sitä aikaa. Siitä jäi semmoinen ikoinen muisto niin siinä mielessä lapsuusajalta. Se oli se lohihomma jäi sitten siihen, kun ne heitti sen kalastuksen pois ja sitten kun se tuli kieltoon se, että ei sitä saa kalastaakaan kun määrätyssä vaikoin. Niin eikä se jonkun sattumalta, jonkun sittisen ovat saaneet jälkeenpäin. Joo. Ja ongellakin lähti kallaa. Ongella lähti kans kallaa. Silloin oli erikoista se onkiminen, kun ongen laittoja siihen tavalliseen syötä vain pani joko kärpäsen taikka jos pani isomman otuksen, niin paarmantiin, niin sen kapparampi lähtö oli. Ja sitten tavallisen juoninkaisen työllä, tavallisen syötin pani sitten niin liera, niin sanottu liera. Sen pani oikeaan asentoon, niin siihen se kävi happarasti ja silloin sai melkein kaikkia kaloja Simojoesta. Se aavin antoi aina kaikki näkäisin tulemaan, niin sitä sai paljon. Ja sitten siinä oli lahanaakin jonkun verran ja sitten sillä lailla. Että silloin ei varsinaisesti niin lohia, kun ei pyydetty muuta kuin verkolla, niin sitä ei tiedä, että olisiko se jo silloin tullut lohi niin uistimen, kun se kukaan ei harrastanut niin uistimellista. Niin kun oli semmoinen huhu, että se ei tule Simojoessa uistimen lohi, niin siellä oli uskottava sitten sitä, kun ne sanoivat, että se pitää eri suuntiin vettää lohille, kun tarjotaan, ettei yhteen suuntaan vettää kovin kauan. Se oli semmoinen tarina silloin. Niin, kun tavallista haukea kun uisti, niin se oli tuo perässä venytys, oli silloin aika muotia. Tuo perässä venytti ja hampaissa piti sitten uistiminen ja tunsi milloin siihen tulee. Se oli, isävainajakin oli mestari siihen hommaan. Me saatiin kovasti, kun me souvettiin ja se isävainaja, kun piti suupielessä sitä, niin sitä uistinta narua. Niin se aina kun näkyi suupielet mutturuille, niin silloin haukia tulee. Se oli sitä aikaa. Joo, niin sitten kun me tultiin, että itse ruvettiin kalastamaan, niin me jonkun verran niin tehtiin siellä syöttiuistimella, heitettiin rannalta vonakoitin. Se oli vonakointi, se on semmoista erikoista muotia. Niin ne sanottiin, että lähtiä vonakoimaan. Pitkä vapaa ja sitten tavallinen hamppunalu, semmoinen laajempaa latia. Siihen tuli hauki mukavasti. Se näytti siltä, että se oli siihen aikaan, niin jos oli hyvin paksu tuo naru, niin se tuli niin kuin happarasti. Se niin kuin seurasi sitä jo eteenpäin, se hauki sitä ja se seurasi sitä narua niin kauan kuin murikka tulee. Se sitten hyökkäsi siihen murikkaan uistimeen.
se on vain semmoinen niin sanottu ikimuistoja, sekin oma tarinansa. Eli se on nykyään, kun sitä ei enää muuta kuin heittämällä nakillaan, mihin sattuu, niin se on se tuloskin sitten vähän semmoista. Ja ei siinä se luonnollisuus katoaa pois. Niin. Se on iltapäivä jo menossa. Ja niin paljon Aiton kaverin kanssa, Suosan Paavon kanssa, että nämä joutuu sitä ampumaan sitten puumettua, niin sitten työjauhoittaja niin antoi viimein semmoisen määräyksen, että se pitää mitätöä ja ottaa pois se siltä, tosiaan siltä puusta se metto, että kun se ampuvat liian paljon sitä, niin minähän otin se sitten pois, mutta jäi se, oli erikoisesti mieleen, kun sillä oli tarkistettu oikein hyvä kiikarikivääri oli sillä pomolla, niin se sitä ampui monta kertaa, niin luultavasti, niin se sitten vissiin hyväksynyt sen siinä mielessä sillä kertaa, että eihän se ole aito, kun se kerran putua. Niin se sitten, minä joudun kovasti kuulusteltavaksi sitten pomon kanssa siitä, niin minä sitten olin sitä mieltä, että voisihan sen poiskin ottaa, mutta eihän sitä ole pakko puumittua ampua. Minä puolustautuin sillä, että minä olin sitä varten tehnyt sen, että siihen saa tarkkuuttaa kivääriä. Se oli huippukohta, kun ne ampuvat meidän hirviporukan miehetkin, saman porukan miehet, niin kun ne ei vielä tiennyt sitä, niin se ampua luikutti ja siihen reikään. Minä laitettiin oikein semmoinen hyvä tähtäyspaikkakin siihen, niin kuin vaikussa laitettiin, että siihen varmasti sattuu sitten. Sehän luultavasti tuo Kaakisen Heikkikin on mahtanut sitä ampua ja Laurin Paavo ja monet muutkin ampuneet, mutta eihän minun menty heiltä kysymään. Niin, ja en tiedä sitten epävarma tapaus, että tosiaan kuka siihen paljon sitten muut on ampunut semmoisia, joita minä en tiedä, kun siinä oli melko paljon reikiä ja melko paljon keskellä. Niin se on nyt Rokunissa se on niin paljon muuttunut, kun se on se pintakerros pois, että ei muuta kuin se pohjaraami, se on tuolla Harjumaan pihassa se raami. En näe siis ole mitään jäljellä. Että niin kuin sitä ei olisi ollut olemassakaan. Se loppui siihen. Se Suosan Paavo, se oli melko hyvä minusta käsitöistään, niin se viimeisteli sen maalauksen ja sen muistikuvan mukaan sitten ne mitä on mettossakin eri värejä, niin värikin sen, varsinkin se pääpuoli tuli niin hyvä, että minäkin, jos joku toinen laittaisi, niin minäkin olisin ampunut sitä silloin, kun oli kunnossa. Mutta kun minä tiesin sen homman, niin se oli semmoinen melkoinen huumorihomma. Ja se sitten pomo tosiaan, niin se ei sitä kuitenkaan hyväksy, että se on liian raakaa metästystä semmoinen. Niin se oli sitten tosiaan sekin homma katosi siihen hommaan hulluuteen. Niin kuin taitekoe tunne rajoja, niin siinä oli hyvä näyttö siitä. Sitten oli jo toinen näyttö, se kun tehtiin se puussa se vartija, joka lankkutietä vahtaavi, niin se oli myös melko hyvä esitys, kun metsähoitaja Tanskasen koira haukkui sen puhtaaksi ensimmäisellä, silloin kun se Tanskanen tuli tarkastukseen sinne. Ja kun se oli niin paljon luonnollisia näköinen, niin kuin jätkä on vihassa ja koukku saa heiton, niin se haukkui sen tosiaan niin, puhtaaksi, niin minä sanoin, että puhtaaksi. Niin se Tanskanen tuli autossa ulos ja se heti karjasi, että kuka täällä tuommoinen taiteilija on tehnyt tuommoisen monumentin tehnyt, niin me sanoin, että minä ja Suosan Paavo on tehty, ettei sen kummemmin, onko se sitten taidetta. Niin se oli Lankkutien varressa? Joo, se oli siinä Lankkutien päässä justi. Että se oli se symboli soitu sillä, että jos tänne tulee, niin pitää tulla ihmisiksi, ettei
mitenkään vihamieliseksi lankutille tuli aika kairaan mennä vihapäissä. Se oli niin ärsyn näköinen se kuva, että se oli niin kuin se oli ollut toppaamassa sitä, että ei sinne saa tulla niin vihaara. Niin se minun tulkinnan mukaan niin oli semmoinen se symboli. Ja sitten tuli tuo Anttonen, se opettaja, niin tuli kerran kanssa koiran mukaan. Sillä oli se Seifri-matkassa, silloin muistaakseni. Niin se valokuvasi sen homman ja pani Lapin Kansaan sitten se kuvan. Niin se oli kerran Lapin Kansassakin. Ja me urheiliset sitten vieressä oltiin seisomassa niitä taideteoksen vieressä. Niin minusta se, jos taiteet on olemassa, niin se on jonkunlainen tulkinnanvarainen juttu, että onko se sitten taidetta. Eikö oikein, jos se on hyvä taite, niin sitä ei tiedä kukaan ratkaista, että onko se oikea. Kato, minä tulkitsen sillä lailla sen. Niin kuin se Leonardo da Vinci, kun teki sen Mona Lisan, niin sehän on ollut arvostettu ympäri maailman se taite. Niin siinä oli se ratkaiseva tekijä, se nainen kauniisti hymyilee. Se oli se symboli siinä just, joka oli kuuluisimmaksi, mitä koskaan on paljon tehty. Se onkin justiin, jos kuvitellaan joku taite, niin sehän on aina tulkinnanvarainen niin kuin musiikki. Että siitä ei saa koskaan siihen ratkaisua, että mikä se on se huono ja mikä hyvä musiikki. Näin tulkitsen minä ainakin. No joo, kyllä se kanssa oli hyvä. Kun silmät oli päässä, niin sitä piti seurata, että missä on vihollinen ja missä on vähemmän vihollista. Niin kun silmät piti olla auki. Silloin oli kuutossilmät mulla oli, kun oli virheettömät silmät mulla, niin minä näin jotakin. Mulla oli silloin parhaat arvosanat, niin vissiin mitä voi ollakaan, niin että oli niin hyvä näkö, kun oli kultoinen merkitty. Niin passiin nuoruusaikainen näkö. Minä näin kaikki ne härryket, mitä näytettiin silloin siinä aikaa. Niin täytyyhän se jonkunlainen olla vissiin. Ja kun sitten silmä on ollut mulla aina semmoinen, että sitä pitää aina jotakin tarkkailla. Niin kun siihen kun oli se aika tosiaan, niin se koitteluaika, niin kun ennenkin ollut puhetta, kun silloin oltiin molemmin puolin kiinnostuneet, että missä se kohte oikein sijaitsee. Se oli uteliaisuutta ja sitten jos näki, niin se oli aina arvokkaampi. Niin niin molemmin puolin haettiin sitä kohteita silloin niin kuin tyttö ja pojat oli kiinnostunut silloin aitosta elämästä, että ne oli seurasivat toinen toistensa, miten se kehittyy. Sillä jopa toiset kokeilivat. Ja kyllä mulla semmoinen käsitys on siitäkin hommasta, että ei se pahkamettiin vie, vaikka kovin nuorenakin kokeili, kun se kimpuaa. Niin kuin sanotaan, että se menee niin kuin liera jossakin ravussa. Että sekin täytyy hyväksyä. Kun jokukin hyvä silloin poikaystävä oli silloin, joku oli kiinnostunut enemmän kuin minä noista pikkuasioista, niin kerran tuli mulle selvittämään, että kun se on nuorempi kuin minä, että hän se kokeili sen määrätyn tytön kanssa, niin se sanoi, että se oli niin kuin liera meni, että se vönki sinne sun tänne. Se on vönkinyt sitten. Se sitten, kun se oli aikamies, niin se todisti myös, että ei se aina sunkaan vönkinytkään. Se oli semmoinen